Suomen lahjakkaimmat tennisjuniorit pääsivät parin päivän aikana testaamaan taitojaan, kun ruotsalainen huippuvalmentaja Magnus Norman vieraili Espoossa. Entinen maailmanlistan kakkospelaaja kehui erityisesti leirin nuorimpia pelaajia, jotka ovat ruotsalaisia teknisesti edellä. Magnus Norman vietti viime viikonlopun Suomen lahjakkaimpien tennispelaajien keskellä. Norman voitti urallaan 12 ATP-turnausta, oli parhaimmillaan maailmanlistan kakkonen. Valmentajana hän opasti Robin Söderlingin ranking vitoseksi. Huippuvalmentaja vakuuttui nopeasti suomalaisten harjoitteluasenteesta. Leirin nuorimmat lumosivat myös taidoillaan. Tycker vi har ganska bra teknik allihopa. Väldigt bra det. De 10-åringarna och 12-åringarna har jättebra teknik, ofta bättre än vad vi har hemma i Sverige. Men sen så är det ju vad vi tycker skiljer lite grann, kanske det mentala lite grann, att vi i Sverige kanske är lite bättre, har lite bättre vinnarskallar än så länge. Men tekniskt sett ser det jättebra ut. Leirille kutsuttiin 4 ikäluokan parhaimmisto. 15-vuotiaan Nanette Nylundin tavoitteet ovat kansainvälisillä kentillä. Olisi tosi hienoa päästä pelaamaan niin ammatikseen, että voisi tehdä ammattiin tätä, koska tämä on kuitenkin niin hauskaa ja kivaa. Tämän unelman toteutus on ollut suomalaisille vaikeaa, Jarkko Niemistä lukuun ottamatta. 16 år så verkar det hända någonting. Då är det som att svenskarna fortsätter medan de finska spelarna liksom inte riktigt slagit igenom. Jag vet inte om vi har varit bättre på det här med team i Sverige, att vi är kommersiellt lite bättre på att knyta upp företag då till tennisen så att våra juniorer kan ges möjlighet att åka ut och tävla internationellt. Normanin pääteema, todellista lahjakkuuttaan tehdä joka päivä enemmän kuin muut, jäi pysyvästi Nylundin mieleen. Vaikeinta on ehkä se, että sä pystyt aina keskittyä niin täysillä siihen, mitä sä teet, ettei sun niin keskittyminen yhtään helppoa, koska se on tosi tärkeää. Sitten saat niin täydelliset treenit, jossa pystyt keskittyä hyvin ja ajatus mukana.